Mä oon Jenni Sorsa. Mä oon lasinpuhaltaja mestari Nuutajärveltä, lasitaiteilija. Mitäs muuta? Tässä mulla on nyt yksi Buffoon-sarjan teoksista. Ja tässä on lähtenyt tää idea oikeastaan vähän sirkuksen ympärille. Mä oon joskus nuorena opiskellutkin sirkusta ja fyysistä teatteria, mimikkaklauneria ja tällaista. Ja se varmaan tulee sieltä vähän tiedostamatta, mutta näissä mä oon nyt vähän hakenut tämmöistä sirkuspellen hahmoakin. Eli buffoonshan on tavallaan tarkoittaa pelleä. Ja tämä rohkaisee tämä teos olemaan oma itsensä, sellainen kuin on. Ei tarvi piilotella, ei hävetä mitään, voi koreilla ihan rohkeasti omana itsenään. Sitten mä oon käyttänyt tässä, kuten muissakin teoksissa, paljon tätä filigraanitekniikkaa. Eli tämä on tämä raidallinen lasi, sitä filigraania. Sehän on vanha italialainen tekniikka. Ja siinä tehdään lasista semmoisia lasipuikkoja ja ne esilämmitetään muotissa. Ja sinne puhalletaan sitten se ensimmäinen kupla, jossa on jo se pohjaväri. Mä puhallan tuolla Nuutajärvellä ja meillä on käytössä vain se kirkas lasimassa ja sitten me liitetään siihen kirkkaaseen sitten näitä värejä. Värit meille tulee semmoiselta saksalaiselta valmistajalta ja ne värit myös esilämmitetään ja sitten ne laitetaan sinne kirkkaan lasin päälle niin kuin vaipaksi. Ja sitten se pohjavärin saanut kupla puhalletaan sinne muottiin, jossa nämä puikot on sitten valmiina. Ja ne sitten tarttuu siihen lasin kylkeen ja ne sulatetaan siihen ja siihen aletaan sitten tekemään kierrettä, jos se on tavoitteena. Tai sitten voidaan jättää tällä tavalla suoraksi nämä raidat. Ja siinä pitää olla sitten tarkka, että pyörittää tätä kappaletta koko ajan kumpaankin suuntaan, muuten ne lähtee sitten kierteelle, jos vaan kierrättää yhteen suuntaan. Sitten tässä on tämmöisiä herkullisia napeiksi, nyt sanotaan lasikielellä näitä vihreitä kohoumia, niin siihen mä oon sitten painanut tämmöisellä vanhalla mummin varastosta löytyneellä lihanuijalla, metallisella näitä kuvioita. Ja sitten muissa näissä Buffoon-sarjan teoksissa mä oon saattanut käyttää tämmöistä vanhaa kalan suomustin rautaa myös siinä kuvioidessa.